Mä pistän kellon käyntiin, katsotaan kuinka kauan kestää. Ted, are you bred? Nää, men joo. Okei, Raquel, sä oot valmiina? Kyllä. Okei, platsina, färdigo, tjö! Okei, tää ensimmäinen sana, se on kaksi sanaa. Ja se ensimmäinen juttu, se on talon tärkein asia, mutta se ei oo ovi. Seinät. Mitä sä sanot ensin? Katto. Kyllä, ja sen toinen juttu, se on kuten ovi, mutta pienempi. Ja sukellusveneillä on semmonen... Kattoluukku. Kyllä, yes! Yksi! Yes! Ja toinen sanoo, suupeikot. Hammaspeikko? Ei, melkein. Happohyökkäys. Suupeikot, he pelkää tää. Se on semmoinen johto. Hammasharja? Se ei ole harja, mutta se on semmoinen johto. Ja sä voit... Hammaslanka. Yes, kaksi! Ja se toinen juttu, kun sä on tehnyt sun sänky... Ja sit sä laitat semmonen... Kanat? Päiväpeitto. Yes! Kolme! Okei, okay, right. Kaksi sanaa. Ensimmäinen sana se on, jos sä et mene suihkuun, niin sä aloit kutittaa sun päässä. Ja siinä on pienet jutut, jos heillä on sirkus. Heillä on kirppusirkus. Kirppu on ensimmäinen sana. Ja se toinen sana, jos me sanon, siellä tavataan, kun semmoinen leijonat voittaa siinä. Siellä tavataan. Tämä on hyvä. Se on Turussa ja tää Helsingissä. Ja se on... Kyllä, yes, jos laitat... Yes, kyllä, neljäs, jos nyt vielä yksi. Toinen, se on kaksi sanaa. Se ei ole kaksi sanaa, se on yksi sana. Tämä on paras paikka, jos olet lapsi. Päiväkoti? Se on ravintolassa ja laivalla. Pallomeri tietenkin. Yes!